Heippa! Ja tänään olisi taas Disney-haasteen vuoro ja mä olen ihan super innoissani. Ja tää on tänään vähän erilainen versio, koska täällä on tänään mun kaveri Henna. Ja ootte varmasti nähneet Henna monella mun videolla aiemminkin. Niin. Mutta otetaan taas Disney-boksi. Mm-hmm. Ja Henna, koska on vieras, niin saa ottaa ensimmäisen lapun täältä. No niin, nyt jännitetty. Niin. Oi vitsi. Sulla on laittu sen siellä. Pocahontas, eikö? Oli Hennalla ja mulla on Tiana. Vai mitä mä puhun? Tässä on siis jännittävää se, että Henna menee mun aatekaapille niin kuin minäkin menen sitten mun vaatekaapille. Ihan niin kuin mä löytäisin sieltä varmaan jotain. Jotain pitää vaan keksiä. Eiköhän mennä kattoon, että mitä me keksitään päälle pantavaksi. Ensimmäiseksi Henna menee mun vaatekaapille. Ja minuutti lähtee nyt. No niin. Mitä muuta loppuu? Arvoi. Kauhistus. Joo, kuvitella. Apu, miten? Mikä tää on? Ajaa asiansa! Saatko mä? Tilanne. Minuutti meni. Selvä. Elikkäs tällainen kaulakorru. Sillä on semmonen turkoosi kaulakorru tässä. Sitten tällainen. Tää on lähimpänä jotain inkkarityyliä. Tämmönen viippa. En mä tiedä. Tällainen. Tällainen. Sitten mä otin tällaisen ruskean neuleen. Tästä tulee niinku hame. Okei. Koska sulla ei... Mä en ollut varma, että onko sulla... Ja tämä sopi näihin sävyihin hyvin. Ja... Sitten mulla... Vyö. Mä lyön ton ihanan ponchon päälle, niin nyt mä tällaisen vyön. Mulla on näitä kaksi kappaletta. Ja hyvä kysymys, miksi on kaksi kappaletta, mutta otin varmuudeksi toisen. Jos vaikka toinen ei olisikaan hyvä. Eli näillä mennään. No niin. Minuutti lähtee nyt. Mihin on vikko? Onko mulla mitään vihreitä? Mä en muista, onko se lehijat. Niin kokeillaan, jos toi vihreä paita. Jotenkin sille jännästi se menee silleen. Toi ei varmaan mahu päältä mikään. Sillä menee niinku niitä kerroksia.
Hennalla on paljon luovempi asu kuin mulla. Mutta tässä on vihreä paita. Koska mä en muista, onko sillä hihat. Niin sillä on nyt hihat. Ja tää mekko on semmonen varma meneekö tää mun päälle. Nimittäin siitä on aikaa, kun mä laitan tätä viimeksi päälle. Mutta yritetään. Tästä video nyt oli. Toivottavasti tykkäsitte. Ja me nähdään ensi videossa. Heippa!